mukava tulla puhumaan perhearviointimenetelmästä tänne Seinäjoelle. Tosiaan mun nimi on Marjukka Laukkanen ja työskentelen Suomen mielenterveysseuran koulutuskeskuksessa, niin kuin Tuula tuossa mainitsi. Ja olen taustaltani vaativa erityistason perheterapeutti, noin 25 vuotta tehnyt perheiden kanssa työtä pitkään kodeissa ja ollut erilaisissa projekteissa mukana ja nyt sitten muutaman vuoden enemmän tuolta koulutusvinkkelistä perheiden kanssa työskennellyt ja ammattilaisten kanssa työskennellyt. Erilaisissa myös kehittämishankkeissa on ollut ilo saada olla mukana ja tällä hetkelläkin, ja ollaan tosiaan yhteistyökumppanina Pohjanmaalla LAPE-hankkeessa ja jotenkin aika mukava jatkaa tuon edellisen puheenvuoron tai esityksen jälkeen jotenkin se, mihin Pia lopetit tuota omaa esitystä, että on tärkeää muistaa, että lapsi on siellä keskiössä ja se suhde ja yhteistyösuhde on niin kuin huomioituna. Mietitään lapsen hyvinvointia, pidetään työskentely siellä arjessa kiinni ja tuetaan sitä toimijuutta, niin musta jotenkin tuntuu, että okei, olipa hyvät niin kuin saatesanat sille, mistä lähden puhumaan, eli perhearviointimenetelmästä. Miten voitaisiin yhdessä perheen kanssa nimenomaan niitä voimavaroja, vahvuuksia, vaikeuksia miettiä. Ja itse asiassa tuossa on tämän perhearviointimenetelmän oikeastaan ne keskeiset periaatteet tai ideat. Ja nyt kun esittelen tätä perhearviointimenetelmää, niin tosiaan varmasti tässä avautuu myös se, että kun mietitään perhehoitoa, minkä äärellä tänään ollaan, niin tämä menetelmä on sellainen, jota voi, mä jotenkin itse tuossa mietin ja kelasin edellisten puheenvuorojen aikanakin, niin tosi monessa kohtaa sitä työskentelyä käyttää. Että niin kun, et ei ole vain yhtä kohtaa tai yhtä niin kun ammattiryhmää siinä perheen ympärillä työskennellessä tai siinä prosessissa, että missä kohtaa voisi käyttää, vaan voi hyvin monessa kohti käyttää ja myös hyödyntää sitä perheen ympärillä olevia ammattilaisia. Heidän yhteistyön tukena voisi olla tällaiset työkäytänteet. No, tänne on heijastettu nyt perheen toimintamallin kehä ja itse asiassa tässä hyvin vahvasti sitten tulee esiteltyä se, että mistä on kyse, kun puhutaan perhearviointimenetelmästä. Eli perhearviointimenetelmä pitää sisällään tuollaisen perheen toimintamallin, jossa muutamaa lisäystä lukuun ottamatta on tiivistetyssä muodossa se, että mitä kaikkea yhdessä perheen kanssa tutkitaan, kun halutaan niitä voimavaroja, vahvuuksia ja vaikeuksia esille. Eli tosiaan perhearvioinnissa tutkitaan arkea ja elämää yhdessä perheen kanssa, eli järjestäytymistä ja ominaisluonnetta, mutta mä oon itse aina hyvin tarkka siitä, että kun työskennellään perheiden kanssa, niin puhutaan ihmisten kieltä. Eli ei käytetä ammattislangia, vaikka järjestäytyminen ja ominaisluonne sanaa, vaan puhutaan, että yhdessä teidän kanssa mietitään, minkälaista teidän arki ja elämä on. Minkälaisia voimavaroja, vahvuuksia ja vaikeuksia siellä arjessa ja elämässä on. Ja mietitään, että minkälaisia ne perheenjäsenten väliset suhteet on, miten vanhemmuus on toiminut tai miten se vanhemmuus tällä hetkellä toimii ja miten niihin lasten muuttuviin tarpeisiin vastataan. Ja nimenomaan lapsi ja nuori on siinä keskiössä. He on ihan oikeasti aktiivisina osallistujina siinä työskentelyssä ja tapaamisessa. Ja tänään on myös tullut esille yksi sellainen itselle hyvin tärkeä aihe, tämä sisarusten mukaan ottaminen työskentelyyn. Puhutaanpa sitten siitä sijaisperheen sisaruksista tai biologisen perheen sisaruksista, että ehkä voi sanoa, eikä se ole mitään kauheita käristämistäkään, että kyllähän meillä on pitkään niin kuin perheiden kanssa työskentelyssäkin, jos perheen yksi lapsista oireilee, niin saattanut ne muut sisarukset jäädä vähän sinne sivuun tai taka-alalle, että miten tärkeää on kuulla kaikkien perheen lasten ääntä ja mikä se perheen määritelmä sitten kenenkin lapsen niin kuin hoidossa ja ympärillä oikein on. Ja on tärkeää tosiaan myös miettiä, että minkälaista se perheen toimintakyky on. Ja kun yhdessä perheen kanssa arvioidaan sitä arkea ja elämää, ja jos tai kun niitä vaikeuksia tulee esille, niin niihin välittömästi myös puututaan. Että tämä perhearviointimenetelmä ei tarkoita myöskään sitä, että jotenkin todettaisiin vaan, että okei,
tällaisia hankaluuksia on ja hypätäänpä sitten seuraavaan aihealueeseen, vaan välittömästi tehdään niitä väliintuloja, interventioita. Mutta myös se, että miten tärkeää on, että ne voimavarat ja vahvuudet tulee esille. Me ollaan ehkä herkistytty ammattilaisena bongaamaan niitä hankalia kohtia ja monesti ne perheet itsekin tarjoaa niitä vaikeuksia, että niin kuin eihän ne perheet olisi asiakkaana, jos heillä kaikki sujuisi hyvin, mutta on hirveän tärkeää löytää myös niitä toimivia asioita, voimavaroja. Se motivoi sitouttaa ihan eri tavalla siihen työskentelyyn ja tuo sitä toivon näkökulmaa. Tämä perhearviointimenetelmä, mikä on Briteistä lähtöisin vuonna 2000 rekisteröity virallisesti osaksi laajempaa arviointikehystä, Iso-Britannian terveysministeriö on rekisteröinyt ja menetelmän on kehittänyt perheterapeutti Arno Benttovin, eli juuret on siellä systeemisessä perheterapiassa, niin Benttovin aina puhuu toivon näkökulmasta, että ei saisi menettää sitä toivoa ja ne voimavarat ja vahvuudet tuo nimenomaan sitä toivon näkökulmaa esille. Ja tässä vähän kertautuu jo aiemmin puhuttua, mutta tosiaan kun avaa näitä periaatteita ennen kuin esittelen sitten ne osa-alueet, niin mun mielestä tässä ollaan hyvin oleellisten asioiden äärellä, mitä meidän niin kuin ammattilaisina olisi tärkeää muistaa ja itse asiassa, mistä perheet on myös paljon antanut kommentteja. Eli itse olen käyttänyt tätä perhearviointimenetelmää perheterapeuttisesta viitekehyksestä ja lastensuojelutyössäni vuodesta 2005. Eli on toistakymmentä vuotta ollut itsellä käytössä ja tällä hetkellä nyt sitten olen kouluttanut eri puolilla Suomea alan ammattilaisia työntekijöitä, jotka kohtaa työssään perheitä. Ne voi olla psykiatriselta, siis sairaalamaailmasta, kuntien, kaupunkien työntekijöitä, yksityisten laitosten työntekijöitä, sosiaali-, terveys-, kasvatus-, opetustoimen ihmisiä, yli 2000 ammattilaista, niin tietysti myös se heidän kokemus, kun he ovat ottaneet käyttöön tätä menetelmää, niin avautuu näiden periaatteiden myötä. Eli tämä on menetelmä on hyvin lapsikeskeinen ja perustuu lapsen kehitykseen. Että otetaan lapsen se yksilöllinen kehitysvaihe huomioon ja sitten tietysti ihan se iän mukanaan tuoma kehitysvaihe. Ja on lähestymistavaltaan ekologinen, eli lasta tuetaan siellä hänen omassa kasvu- ja kehitysympäristössä. Otetaan huomioon kaikki ne ihmissuhteet ja ympäristöt, missä hän toimii. Ja mikä on tässä aamun aikanakin jo tullut esille ja miten kokemusasiantuntijat aamulla itse sanotti myös, että miten tärkeää on niissä eri vaiheissa sitä hoitoa tai missä kohti on, että niin kuin ne kaverit olisi mukana ja se koulu olisi mukana ja ei puhuta pahaa niin kuin niistä itselle läheisistä ihmisistä, että huomioidaan oikeasti laaja-alaisesti siinä työskentelyssä kaikki ne tärkeät ihmiset. Ja sitten se arjen merkityksen korostaminen, mun mielestä sitä ei korosteta ikinä liikaa. Että miten tärkeää on pitää se työskentely siellä konkretian tasolla arjessa. Että niin kun siellä kun alkaa nähdä niitä toimivia asioita tai ei-toimivia ja niihin tehdään niitä väliintuloja, niin mä ajattelen, että ne on aina semmoisia kauaskantoisempia vaikutuksia kuin hienot ympäripyöreät korulauseet ja sanat. Ne ei yleensä sitten johda kuitenkaan kauhean pitkälle. Menetelmä on tasa-arvoinen ja läpinäkyvä. Mitä se sitten tarkoittaa? Niin tasa-arvoisuus tarkoittaa todellakin sitä, että tämä nimikään ei ole perheen arviointi, vaan tämä on perhearviointi. Eli muutama kirjain ero ja sisältöhän muuttuu täysin. Eli oikeasti työntekijä ei ulkoa päin tule ja analysoi ja tee oletuksia, tulkintoja, minkälainen tämä perhe on, vaan yhdessä perheen kanssa tasavertaisena yhteistyökumppanina mietitään sitä arkea ja elämää. Perheenjäsenten välisiä suhteita ja toimintakykyä, vanhemmuutta, lasten tarpeisiin vastaamista. Ja läpinäkyvyys tarkoittaa oikeasti sitä, että jos perheellä on joko aiheesta tai omassa mielessä ajatus, että onkohan tämä luottamuksellista työskentely tai mitä meistä on kirjoitettu asiakaspapereihin tai minkälaisia puheluita meihin liittyen käydään tapaamisten tai työskentelyn ulkopuolella, se poistuu. Eli ihan oikeasti kaikki on avointa ja läpinäkyvää. Ja kun sen työskentelyn aikana esimerkiksi tehdään kirjauksia
niin kuin tallennetaan sitä työskentelyä prosessia, niin perhe ihan reaaliaikaisesti näkee kaiken, mitä heistä on kirjoitettu. Ja puhtaaksi kirjoitetun jälkeenkin työntekijä printtaa ne kaikki sen kirjoitetun niin kuin perheelle ja he saa itselleen. Ja sillähän on myös hirveän iso merkitys sen yhteistyösuhteen syntymisen ja luottamuksen kannalta, että kaikki on avointa ja läpinäkyvää. Ja perhe on ihan oikeasti aktiivisena osallistujina tapaamisissa, eli nimenomaan niin kuin työskennellään koko perheen kanssa mahdollisesti laajennetulla verkostolla ja jo ihan se, kun lähdetään ongelmia huoleaiheitakin työskentelyn alussa kartoittamaan, niin perhe saa itse määritellä ne. Et ihan oikeasti niin kuin he on mukana määrittelemässä sitä heidän omaa tilannetta. Toki on se viranomaisen tai työntekijän huoli, ja se on samanarvoinen huoli kuin ne perheen huolet. Et ei niin kuin myöskään sit sanota, että jotenkin ne heidän ongelmat tai huolet olisi vähäpätöisempiä. Itsellä on ollut esimerkiksi sellaisia työskentelyprosesseja, että kun perheeltä olen kysynyt, että mikä teidän mielestä on se ongelma, niin he sanoivat, sinä. Eli tarkoittaa minua, jolloin mä kysyn, että haluatteko, että kirjataan, että Marjukka vai perheterapeutti, tai jos mä olen lastensuojelun tehnyt, se lastensuojelu. Ja katsotaan sitten työskentelyaikana, mitä myös tälle puolelle tapahtuu. Poistuuko se huoli, alkaako se näyttäytyä eri tavalla. Mutta ihan oikeasti se, että perhe tulee kuulluksi, he saa myös määritellä sitä omaa tilannetta. Ja ne kommentit, mitä olen sekä itse perheiltä kuullut, että myös sitten monilta ammattilaisilta, jotka ovat ottanut tämän käyttöön, niin se, että perheet kommentoi työskentelyn aikana, että heillä on sellainen tunne, että he on pitkästä aikaa ekaa kerran tullut kuulluksi. Tai he on saanut olla vaikuttamassa siihen omaan työskentelyyn. Ja joku muu ei päätä, tai tämä olikin totta, kun sä sanoit alussa, että sä et tullut meitä arvioimaan, vaan yhdessä tehdään. No me mietittiin, että no niinhän ne aina kaikki sanoo. Mutta sehän olikin ihan totta. Ja mä ajattelen, että jos niitä viestejä niin kuin me kuullaan perheeltä, niin silloin me ollaan jotenkin aika oleellisen ääressä. Ja meidän tehtävähän on tukea ja vahvistaa perheen keskinäistä vuorovaikutusta. Ja ei sekään oikein onnistu, jos minun ja perheen tai työntekijä perheen välillä ei ole sitä vuorovaikutusta. Että ollaan vahvasti niiden suhteiden äärellä. Ja nimenomaan, niin kuin aiemmin sanoit, on tärkeää muistaa ne voimavarat ja vahvuudet niiden vaikeuksien lisäksi. Ja tämä perhearviointimenetelmä soveltuu tosiaan hyvin moniammatilliseen palvelujen tarjontaan. Että multakin usein kysytään, että no ketkä sitä tämä voi käyttää. Niin mä sanon, että kaikki, jotka kohtaa työssään perheitä. Ja toki me käytetään sitten se oma työkontekstin mukaisesti, että psykiatrisessa sairaalassa lastenpsykaosastolla käytetään todennäköisesti eri tavalla kuin kunnallisessa perhetyössä tai perhehoidossa tai perheterapiakontekstissa, mutta saa niitä elementtejä siihen yhteistyösuhteeseen ja kohtaamiseen ja nimenomaan yhdessä tekemiseen. Ja tämä on puolistrukturoitu menetelmä nimenomaan, että antaa sellaista runkoa raamia, mutta menetelmähän ei saa olla ikinä työskentelyssä keskiössä, että nimenomaan pitää ja saakin soveltaa. Ja ainoa, miten tätä ei voi soveltaa, on se, että käyttäisi perheen arviointina. Oikeastaan muuten niin kuin on hyvin sovellettavissa. Ja voi käyttää sitten tiettyjä osia tai kokonaisuudessaan. Ja vaikka nimi on perhearviointi, se voi joskus vähän hämätä, niin tämä on paljon enemmän kuin arviointi. Että tämä ei tarkoita sitä, että ensiksi käydään ne arjen ja elämän osa-alueet ja sen jälkeen sitten kääritään hihat ja alkaisi se työskentely, vaan tämä on hyvin vahva välintulo, hoidollinen interventio itsessään. Ja nyt sitten voisin vielä esitellä, että mistä kaikesta se koostuu, eli mitä se toimintamalli kehä piti sisällään, niin tosiaan aluksi lähdetään perheen kanssa määrittelemään, että minkälaisia ongelmia ja huoleaiheita heillä on. Ja niin kuin jo aiemmin sanoin, niin perhe myös itse saa määritellä. Ja tähän työskentelytapaan kuuluu koko ajan se, että kaikilta kysytään. Kaikilta niin kuin asiakkaana olevilta perheenjäseniltä kysytään niin kuin sama kysymys, että ihan oikeasti kaikki ääni tulee kuuluville. Ja sen jälkeen tutkitaan sitä arkea ja elämää. Ja siitä perheen arjen tutkimisesta, siinä on kaksi osa-aluetta, eli perheen sopeutuvuus ja vanhemmuuden tutkiminen. Ja sopeutuvuudessa mietitään ihan, että miten se perhejärjestelmä on muokkaantunut, minkälaisia rooleja on, miten käytännössä toimitaan, mikä se elämänvaihe on. Ja sitten vanhemmuudessa mietitään, että miten lasten kehitystä edistetään,
mikä se kiintymyssuhteiden luonne on ja mikä se päivittäinen ohjaushoitorajoittaminen on. Ja sitten kun sitä perheen elämää tutkitaan, eli se toimintamallikehän alaosa täältä, niin siellä mietitään sitten sitä kommunikaatioa, eli mitä se puhuminen ja kuunteleminen perheenjäsenten välillä perheenjäsenten kesken on. Onko se keskustelu jatkuvaa ja osallistuuko kaikki niihin keskusteluihin. Sitten siellä tutkitaan tunne-elämää, se on yhtenä osa-alueena, eli miten tunteita ilmaistaan ja vastaanotetaan perheessä, minkälaista se niin kuin tunneilmapiiri siellä perheessä perheenjäsenten välillä on, vaihteleeko tunneilmapiiri riippuen sitten siitä, ketä kulloinkin on paikalla ja mikä on ihmissuhteiden luonne ja osallistuminen siinä tunne-elämässä. Ja sitten siellä on liittoutumat osa-alue perheen elämän tutkimisessa, joka tarkoittaa, että tutkitaan perheenjäsenten välisiä suhteita. Minkälaisia aikuisten väliset suhteet puolisoina ja vanhempina, minkälaisia on vanhempien ja lasten ja vanhempien väliset suhteet ja minkälaisia on sisarussuhteet. Ja sitten viimeisenä osa-alueena siellä elämän tutkimisessa on vielä perheen identiteetti, eli mitä se yhteys ja erillisyys perheenjäsenten kesken on. Miten arvostavia ne perheenjäsenten väliset suhteet on, minkälaisia sukupolvien väliset rajat, onko aikuiset aikuisia, lapset lapsia. Onko se johdonmukaista vai tänään yhtä ja huomenna ehkä sitten toista. Ja mikä on se yksilö itsenäisyys ja oman arvon tunto? Että onko siellä perheessä lupa olla eri mieltä, ilmaista omia mielipiteitä, vai onko painetta sellaiseen yhdenmukaisuuteen ja samanmielisyyteen? Ja sitten kun on nämä arjen ja elämän osa-alueet tutkittu, niin sitten menetelmä suosittaa, että tutkitaan perhetaustaa. Mietitään perheen aikuisten kasvuperheen historiaa, merkittäviä tapahtumia, ihmissuhteita siellä ja nykyperheen historia, merkittäviä tapahtumia, ihmissuhteita. Ja se, että ketä on paikalla, niin sen tietysti se työkonteksti määrittää, että missä yhteydessä, missä kohti sitä työskentelyä tätä käytetään. Ja niin kuin varmaan meillä kaikilla on niin kuin paljon myös sellaisia yhden vanhemman perheitä tai uusperheitä, niin silloin pitää huomioida myös niin kuin esimerkiksi uusperheissä sitten se edellinen perhe-elämän vaihe, mitä merkittäviä tapahtumia, ihmissuhteita siellä on. Eikä jäädä vaan sinne menneisyyteen, vaan mietitään sitten myös, että millä tavalla nämä merkittävät tapahtumat ja ihmissuhteet näyttäytyy tänä päivänä. Mikä merkitysvaikutus niillä on ollut siihen, että missä tilanteessa perhe juuri sillä hetkellä on. Ja sitten vielä, jos tätä menetelmää on käytetty niin, että on kaikki nämä osa-alueet käyty läpi, niin kootaan perheprofiiliin yhteenvetona sitten tiivistetyssä muodossa kaikki se työskentelyaikana saatu tieto. Mutta kun tämä menetelmä on hyvin sovellettavissa, niin ei ole pakko käyttää niin, että tutkitaan yhdessä perheen kanssa kaikkia osa-alueita, vaan tätä voi käyttää myös osina joitakin tiettyjä osa-alueita ja tehdäkin sellaisia lyhyempiä niin kuin interventioita. Ja sen lisäksi, että käydään keskustelua perheen kanssa, niin tämä menetelmä tarjoaa myös menetelmiä perheen vuorovaikutuksen tutkimiseksi ja edistämiseksi, eli semmoisia perhetehtäviä, toiminnallisia tehtäviä, joiden avulla saadaan paljon niitä vahvuuksia ja voimavaroja, vaikeuksia näkyviin ja saadaan näkyväksi se perheen tapa olla yhdessä vuorovaikutuksessa. Ja nimenomaan heille itsellä lisääntyy se ymmärrys ja saadaan tieto, että minkälaisten asioiden äärellä meidän kannattaa työskennellä. Ja tosiaan menetelmään kuuluu vielä myös sitten tallennelomakkeisto, johon tehdään niitä kirjauksia yhdessä perheen kanssa. Ja siellä on tukena sen työskentelyn ja arvioinnin tukena on semmoinen arviointiasteikko, eli yhdessä perheen kanssa koko ajan myös mietitään, että kullakin osa-alueella onko siellä kohtuullisia vahvuuksia vai kohtuullisia vahvuuksia, vaikeuksia vai huomattavia vaikeuksia, että myös numeerisesti voidaan pohtia. Ja sitähän voidaan sitä arviointiprosessia, mitä on perheen kanssa tehty, niin hyödyntää myös sitten työskentely- ja hoidoarviointina. Että jos perhe on ollut hoidossa ja alussa on käyty perhearviointia ja on nähty, että tietyillä osa-alueilla tarvitaan sitä tukea ja apua ja on sitten käytetty niitä paukkuja sinne, niin sitten voidaan jonkun ajan päästä katsoa, että miltä se nyt näyttää. Eli sillä tavalla hyödyntää myös sitä arviointiasteikkoa. Tässä ehkä niin kuin
ne kaikista nyt tällaisessa hyvin tiivistetyssä muodossa olennaiset asiat tuossa Tuulalle sanoi aamullakin. Tämä on semmoinen aihe, että mistä mä voisin puhua ihan hyvin päivän tai tunnin tai sitten tällaisen pienen hetken, että tosiaan tässä taitaa olla 5 minuuttia mulla vielä aikaa, niin mielellään jos on jotain kysyttävää tai ajatuksia, niin vastaan tai joku ihmetyttää. No ihan oikeastaan kysymys vaan, että onko sulla lapset mukana tässä työskentelyssä? Joo, kyllä vaan, että se on se tosi oleellinen, että nimenomaan niin kuin yhdessä perheen kanssa, koko perheen kanssa ja on kaikki lapset. Ja tietysti eihän tämä menetelmäkään sano, että joka kerta pitää olla aina sama kokoonpano. Että joskus voi olla tärkeää, että siellä on se kummitäti tai isoäiti tai naapurirouva paikalla, jos hän on lapselle tärkeä ihminen. Mutta että nimenomaan lapset on aktiivisina osallistujina, myös ne perhetehtävät, ne toiminnalliset tehtäväthän myös niin kuin mahdollistaa, että tosi pienet. Multa usein kysytään, että onko se jotain alaikärajaa. Ja mä aina sanon, että ei ole alaikärajaa. Että vaikka lapsi osaisi puhua, niin hän on mukana. Ja toki rytmitetään sitten ne tapaamiset, niin kuin, että lapset jaksaa olla. Ja niin kuin, että ei edellytetäkään, että muutaman vuoden ikäinen 1,5 tuntia olisi siinä tapaamisessa. Ja se tapaamispaikka on musta myös hyvin tärkeä, että missä tavataan, että perhe saa myös jotenkin vähän sitä huonetta katsoa ja istutaanko lattialla vai missä, että sekinhan lasten mukaan määritellään. Tapaatteko te perhettä yhdessä vai tapaatteko vanhempia ja lapsia myös erikseen? Ja kuinka kauan tämä prosessi kestää, että kuinka paljon tapaamisia enimmillään on? Kyllä mä ajattelen ylipäätänsä, ja toki se tähän menetelmään kuuluu, että jos me halutaan tukea ja vahvistaa perheen vuorovaikutusta niin, tai tutkia sitä, niin aika vaikeatahan se on niin kuin yksittäisen perheenjäsenen kanssa. Että niin kuin on tärkeää, että on riittävästi sitä yhteistä työskentelyä. Mutta niin kuin esimerkiksi siellä liittoutumat osa-alueella, jossa tutkitaan perheenjäsenten välisiä suhteita, niin tämä menetelmä suosittaakin, että kun käydään parisuhdetta esimerkiksi läpi ja vanhempien välistä suhdetta, niin silloin vaan pelkästään aikuiset paikalla. Jos koko tämän prosessin kaikki nämä osa-alueet käy läpi, lähtee ongelmia huolenaiheiden kartoituksesta ja sitten tutkii myös perhetausta ja tekee sen profiiliosion. Ja ajatellaan niin, että se olisi 1 tapaamiskerta per osa-alue, niin sehän tarkoittaisi 9 tapaamiskertaa. Eli ongelmia huolenaiheiden kartoitus, sitten sopeutuvuus ja vanhemmuus sieltä arjen tutkimisesta ja sitten elämän tutkimisesta, tunne-elämä, kommunikaatio, tunne-elämä, liittoutumat ja identiteetti. Ja sitten perhetausta ja profiili, niin se olisi 9 kertaa. Mutta tämähän on sellainen ohjeistus, että kun tämä on hoidollinen menetelmä ja jos me halutaan oikeasti puuttua niihin vaikeuksiin siinä samalla, niin tarvittaisiin, voi käyttää useamman tapaamiskerran per osa-alue. Tietysti kerta viikkoa aika hyvä sykli, mutta mä tiedän, että tätä käytetään esimerkiksi joissakin sellaisissa yksiköissä, jossa on aika tiivis tutkimusjakso, jossa tehdään 1 viikon aikana voidaan useampia osa-alueita työstää. Mutta se kertaviikko on semmoinen aika hyvä sykli, kun se on hirmu tärkeää, mitä siellä tapaamisten välillä myös tapahtuu. Mutta voi käyttää myös osina, että esimerkiksi 3 kuukauden aikana on jo aika, siinä on aika hyvä, siinä ehtisi olla jo semmoista liikkumatilaa. Mutta mä oon esimerkiksi itse, ja tiedän monia työntekijöitä, jotka on sitten ollut pidempi työskentely, kun tätä voi käyttää myös muiden toimivien työtapojen rinnalla, niin voi tehdä muitakin väliintuloja, että niin kun on sitä konkretiaa muutakin siinä työskentelyssä mukana. Onko joku teistä käyttänyt? Ei vielä. Täytyy ajaa. Mutta tämä on sillä tavalla, tuossa Tuula sanoi, että voi mainitakin, että tosiaan ollaan nyt sitten tässä LAPE-hankkeessa mukana. Ja tosiaan, että tämä on sillä tavalla ollut semmoinen toimiva työkalu käytännön kentällä, että jotkut tosiaan yksiköt, kunnat, kaupungit on halunnut ottaa tämän sellaiseksi työskentelyvälineeksi, että on saattanut esimerkiksi useamman 100 ihmistä tietyn kaupungin
niin kuin työntekijöistä kouluttaa, että jotka on lastensuojelu, sijaishuoltoa, perhehoitoa, perhetyötä tehnyt, että sillä tavalla on ollut raamittamassa myös niin kuin tietyillä alueilla sitä, kun on haluttu kehittää niin kuin perheiden kanssa tehtävää työtä. Kiitos Marjukka tästä.